Oh fuck yeah, täällä ollaan, mitä helvettiä, tulee video, mitä hittoa. Okei, okay. Joo, viimeksi tarvitsee tiedä tähän näin, ihmeteltiin tätä näin, tähän tarvitaan kaikenlaista sähköä tommottiis. Niin sit mä tossa niinku vähän niinku mietin, että miksi pitää tehdä elämä vaikeeks, miksi ei ota tätä vaan tästä näin. Heitä sitten tähän näin, tiettikö? Tolleen. Kyllä tulee sähköä niin saatanasti sinne nyt. Alrighty. Mitä meidän piti tehdä siinä? No en mä tiedä, mutta silleen niin kuin tänään tähän tämmönen juttu. Alchemical chest. Pistin tuohon yhden uuden modin taas tommosen Project E:n. Siinä oli pistetty kommentti, että otapa tommonen, niin mähän otin. Niin, tehdään semmonen. Meillä on tossa tommosta. Sitten tommosta varmasti ehkä lapisia tarvittiin. Tuo meni timanttii. Tommottiis. Charkoa liikopelosta, niin emme tarvitse tota noin yhtään sitten. Okei. Tarvitaanko oikeasti charkoa siihen? No meillähän on tää. Ja sitten tommosta, no kopelostoneen. Käydään nukkuun. Ai niin, sit tuli tämmönen pikku modi tähän kanssa. Tämmönen Optifine. Joku pisti kommenttia siitäkin, että ootapa tommonen. No mä otin. No niin. Alright, nyt saatana. Me tarvittiin siis... Mitenkä näytettiin? No tarvitaan koalikin. No varmaan uunissa löytyy. Kyllä. Nimen on Steel 4. Nice. Elikkä timantti, koali, niin saadaan tommottiis. Sitten oli rautaa. Ja tommottiis. Nimen on tommottiis. Sitten oli cobblestone, meillä oli näköjään taskus kivasti. Ja sitten charcoali. Saadaan tota. Nice. Me pitäis olla kaikki tähän melkein. No, pitää olla tommoset keitettyä kiveä. No keitetään muutama. Mitäs muut sitten? On yksi chesti. Olikohan meillä mitään vielä? No en tiedä, mut tehdään pari. Tosta tulee nopea. Noin. No niin, nyt varmaan kaikki kamat tuohon. Kyllä. No. Storage upgrade. Mihin se pistää? No töötetään se vaikka tota noin. Tuohon. Very cool. Mikä tää on? No se on vaan tommonen. Mikä oli se EMC-juttu? Eikö se oli tämä näin? Ei, seitan. No, mutta me tarvitaan tommonenkin siihen. Noniin, emme ihan turhaan tehty sitä. Nyt kun se menee paskaksi, niin kaikki on hyvin sen jälkeen. No, sehän meni. No, ei se mennyt. Okei. Okay. Tämähän mun piti tähän. Tommonen kondensari. Onks mun 4 timanttia vielä? Hoho. Sitten mun pitäisi olla tommoista juttua täällä ehkä. Just 4. Tää on kuule siitattu juttu. Siitattu juttu, kyllä. Noni, tämmönen. Se pistetään tohon. Noin. Ja sit heitä... Miten tää toimii? Niin, tonne pistetään se kama, mitä halutaan kai? Joo. Nice. Elikkä jos mä haluan timantin. Pistetään se tohon. Ja sitten... Oh, fuck, nice. Mitäs kaikkea turhaa mun nyt on tää? Ota vaikka noin. Oh yeah. Timantteja tulee. Onks mitään järkeä?
Ne ei kyllä ihan hirveän nopeasti, mutta ihan ok. Paljon siinä oli? 8 000 Value. All right. No, no ei sit. Ei kuulossa aika kova EMC-arvo. Ei jumas, et tuli timantti, vähän hullu. Taas tommonen kultaore, tunge tänne. Mihin meni tonne? Sit sulatellaan ne ja tehdään niistä blokkeja. Sit töötetään tonne koneeseen ja sit timantteja tulee taas niin saatanasti. Okei, mutta mitä me oltiin tekemässä täällä? Me oltiin tekemässä tommosta jotain juttua. Minkä modin toi oli? En mä muista. Stiiliä me tarvittiin johonkin. Uppista. Elikkä Pipeihin tarvittiin stiili. Tuommoinen robotti. Siihen tarvitaan stiiliä. Security desk. Jetpack on aika kova. No en mä muista enää, mihin me tehdään. Sitä haluttiin. Mutta joku juttu meidän pitää. Oliko tosta Project E:ssä muuten semmoinen lentokivi? Red Matter, nice. Eikö ne ole näitä sormuksia? Oh yeah. Mikäs näissä nyt oli se? Lintosormus. Vai onko tässä enää semmoista? No ei, en mä tiedä. Niin tässä on nyt hillittämiä pommeja. Mitä helvettiä. Tuommoisen kun jysäätte johon kyllä lähtee. Eikö se ole tää Kleins? Eikö tää olisi mikä pitää niitä energiot tallessa? Joo. Joku näistä oli. Onks tää? Ei, joku tuommoinen se oli. Eikö niin pedosta oli? Ei, joo. Joo, kyllä se taisi tää olla se lentojuttu. Mis näitä tarvittiin? Digital mineri. Atomic LU. Alrighty. Smelter. Sorting factory. Chemical infuser. Harmi, että toi digital miner on niin kallis. Oisko meillä joku mineri? Smelting factory. Cool. Teleporter. Cool, paljon sitä maksaa. Tarvitaan tommosia, sitten kun ihan ihmeellinen juttu. Mitäs on atomikäällöy tarvii? Okei. No siis meillä on noita, ja meillä on sähkö niin saatanasti. Ruvetaan tekemään tommosia. Pistetään tonne. Minä pistän. Mitä ne tarvii?
Moi morjes. Elikkä me tarvitaan jotain, ei jumala, tai jotain helvetin timanttia. Diamond dusty. Enrichment chamber. Oliks mun semmoista? Ei. No tehdään semmonen. Tommonen perus. Hetkinen, kumpi näissä kannattaa tehdä? Tää on varmaan ihan basic. Joo, koska tää, joo, joo kyllä. Ja control-sirkuitteen. Redstoneen vähän blokkeiksi. Eiks mulla redstoneen täällä? What the fuck? No moi morjes. Pitääks mulla tuolla ottaa? Pitää, joo, pitää olla. Redstone pitää olla tuolla. Kun osmiumin tarvittiin. Voi pylly. Sinne meni ne. No mistä me piersin jotain osmiumia? No tuolta vaikka. Elikkä tommonen. Joo. No siis mulla on yksi tommonen. No nyt on kaksi. Very nice. Ja siis mulla ei ole sitä redstonea, kun mä teen kaikista semmoista juttua erittäin hyvä. Olisiko meidän luolis vähän redstonea? Käydä katsoa. Mitähän tää oli? Se taisi olla jotain luoria. Tuolla on redstone, nice. Thank you. Voisi vähän lisää. Tää on oikin tuolta. Noin. No ne varmaan riittää. Yeah. Oh, shaitan. Noin. Erikäs. Tarvitaan niitä steel casing. Siihenkin tarvitaan osmiumia. Very cool. Meillä on 4 steeliä. Just sopivasti. Ei pystyks steeliä tähän. Oliko se EMC-arvo? No onhan siinä. Aika cheatti. Tsekatkaa tää. Tato, fuckin. No sinne meni meidän EMC:t. Eikö ees mennyt? Noni, siitä vähän stiiliä, kiitos. Kunnon cheatii. Cheatti meininki. Joo, ja sit redstone. Cool, cool. Pystymme tekemään ehkä tommonen. Tarvitaan lasi. Onks mun tää hiekkaa? No olihan siellä, mutta olisiko lasi valmiiksi? No ei ollut. Tuolla. No, yes. Joo. Kuin siitti on tämmönen laatikko? Niin kuin ei mitään järkeä. Sieltä vaan tulee kamaa.
Thank you. Olisiko tää lasi valmiin? Kaksi tarvitaan vielä. Joo, ruvetaan kuulkaa tekemään semmosia himmeitä automatisointijuttuja. Kyllä, kyllä. Et niinku oksat pois. Pistetään putkii tohon noin ja sit pois sieltä niin ja saadaan niinku romu niin saatanasti koko ajan. Varmaan saadaan semmonen digital miner pikkuhiljaa, kun tuota käytetään hyödyksi. Pitääks mulla on niinku... ei pitänyt, hyvä. Mitä mun puuttuu? Multa puuttuu ironia. Noin. Siitä tommosia ingotteja. Nyt me varmaan saadaan tehty tommonen. Kyllä. Joo, joo. Sitä ei varmaan pysty pistämään tuon kylkeen. Joku jakso kyllä tehdä joku kunnon mökki meille. Ei tarvi hyppiä tää. Side config. Energy. Input. Eikö tässä niinku outputti? Mennäpä siihen. Mennä siihen. No just siihen. Voi morjes. Tuo, tommonen. Sitten siihen tuon V-kotin tuolta. Joo, se haluu kyllä niinku... Ei saatana. Mitäs cable meillä on? Basic Universal. No siihen me tarvittiin stiiliin. No sitähän meillä on. Saaks täällä energiaa? Joo, joo, kyllä. Kyllä nää otetaan pois. Sitten tohon vähän cablea. Noin, toi pakkiin tosta. Pistää vaikka nuo laitteet tohon. Tähän näin. Very cool. Nyt on! Mitä me piti enrichaa? Mekanismi. Oliko se mekanismi? Se oli sitten helvetin atomik jotain. Oli se. Niin tää timantti piti tunkea tonne. Cool. Siinäkin on tommonen EMC-arvo. Onko sammukut timantissa? Oo. Tommosia me tarvitaan jonkun verran. Tarvittiin sen digital minerin noita. Kyllä. Teleporttikorei. No siihenkin tarvitaan noita. Logistinen sorteri. Robotti, siihenkin tarvitaan. Obsidian ingotti. Miten mä semmosia saan? Noin varmaan jotenkin. Noin.
Koska tossa on joku tommonen hyvä. Hyvä tommonen. Pistetään sinne kaikki siistit. Siistit jutut. Alright. Hei, voitaisiin jättää tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Tsekataan mitä tehdään. Tehdäänkö lisää näitä juttuja vai ruvetaanko rakentamaan joku kunnon tehdas tähän pikkuhiljaa. Vai teenkö mä sen off-kameralla? Vai mitä helvettiä mä teen? Tää nyt ei ihan toimi tämä pikku juttu tässä. Tässä voisi lähteä tätä juttua laajentaa silleen. Purkaa ton mökin tosta helvettiin. Ja sillä lailla. Mutta ei mitään, hei. Jätetään tähän näin, jatketaan ensi kerran taas lisää. Katsotaan, mitä tapahtuu sillä, mutta mitä me tolemme.